Tiedelehti toukokuulta vuodelta 2014 on nyt näin kunnallisvaalien kynnyksellä ajankohtaisempi kuin koskaan. Koska täältä löytyi mielenkiintoinen artikkeli Geenestä, jotka rinnastetaan poliittiseen asenteeseen. Moni hyväksyy sen, että masennus tai skitsofrenia on geneettisen alttiuden ja ympäristön yhteispeliä. Epäusko kuitenkin herää, kun joku väittää poliittisia asenteitamme DNA-pätkien luomukseksi. Sitä ne kuitenkin suureksi osaksi ovat. Geenit selittävät aiheesta riippuen 30-60% poliittisista mielipiteistä. Suuntautumisessa arvoliberaaliksi tai konservatiiviksi perinnölliset taipumukset painavat enemmän kuin kasvatus tai sosiaalinen tausta, joilla politiikan tutkijat ovat tavanneet selittää mielipiteitämme. Kannat homojen oikeuksiin, tuloeroihin tai maahanmuuttoon ratkevat miltei yhtä suureksi osaksi ennen syntymää kuin syntymän jälkeen, jopa sekin, äänestäätkö vai nukutko tulevissa kuntavaaleissa, on paljosta kiinni perintötekijöistä. Geneettinen tutkimus ei väitä, että politiikka on johdettavissa kokonaan geeneistä, mutta se monipuolistaa kuvaa mielipiteettämme synnystä. Sosiaaliset asenteet eivät vain leiju ilmassa vapaasti valittavina. Yksilöt omaksuvat niitä omien taipumustensa kautta. Jotkin ideat vaikuttavat omimmilta kuin toiset, ja tähän tuntuu perimä osaltaan vaikuttavan, sanoo apulaisprofessori Markus Jokela Helsingin yliopistosta. Jokela on omissa tutkimuksissaan yhdistänyt yhteiskuntatieteitä, psykologiaa ja genetiikkaa. Hän on kirjoittanut sosiaalisten asenteiden periytyvyydestä katsausartikkelin käyttäytymisgenetiikkaa käsittelevän kirjan. Monet tutkimukset ovat löytäneet yhteyksiä poliittisen kantojen erilaisten psykofysiologisten taipumusten väliltä, muun muassa herkkyys uhille jakaa ihmisiä leireihin. Yhdysvalloissa Nebraska Lincoln yliopiston John Hippingin ja kumppaneiden tutkimuksessa koehenkilöiden fysiologisia reaktioita mitattiin, kun he kuulivat hätkähdyttäviä ääniä tai näkivät järkyttäviä kuvia. Kävi ilmi, että ne, joita ärsykkeet hätkähdyttivät vähimmän, kannattivat enemmän kehitysapua, sallivaa maahanmuuttoa ja rauhanomaista politiikkaa. Kun taas ne, joiden mittarit näyttivät stressireaktioita, nämä helposti stressaantuneet mieltyivät enemmän haukkamaiseen ulkopolitiikkaan ja kuolemanrangaistuksiin. Perityvyydessä yllättävän poikkeuksen tekee puoluekanta. Se juontaa lähes kokonaan ympäristön vaikutuksesta. Puoluekanta on kuin uskontokunta. Senkin ihmiset nappaavat sosiaalisesta ympäristöstään, vaikka uskonnollisuuden voimakkuus on paljolti perinnöllistä. Miten sitten on mahdollista, että lähes kaikki ideologiset käsitykset periytyvät, mutta puoluekanta ei? Puolueethan nimenomaan ryhmittyvät ideologioiden ympärille. Ihmiset näyttävät kuitenkin omaksuvan puoluekantansa eri tavoin kuin yhteiskunnalliset asenteensa. Puolue valikoituu voimakkaasti vanhempien, kavereiden ja työkavereiden vaikutuksesta. Yksilöiden omat mieltymykset eivät muodosta samanlaista järjestelmällistä kokonaisuutta kuin puolueiden ohjelmakirjaset. Ei siis ihme, että vaalikoneet tuottavat käyttäjilleen yllätyksiä. Tavallisilla ihmisillä voi olla hyvin ristiriitaisia käsityksiä. Joiltakin osin heidän näkemyksensä ovat vihreiden kannalla, toiset taas käyvät perussuomalaisten kanssa yksin, Markus Jokela selittää. Asenteiden sekamelska on johtanut jotkut päättelemään, että ihmisillä ei ole ideologiaa. Yhteiskuntien poliittinen ja ideologinen kartta on vaihdellut maailman sivu. On nähty fasisteja, sosialisteja, nationalisteja, konservatiiveja, Lapuan liikettä, vihreitä, maahanmuuttokriittisiä ja ties mitä muuta. Vuonna 2008 Suomi koki vaaleissa jytkyn, eli perussuomalaisten äkkinousun. Kaikissa muutoksissa ihmisen perimä pysyi kuitenkin samana.
Miten geeneillä voi olla mitään osuutta näissä mullistuksissa? Perimä ei toimi yksin, vaan vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Asia voi havainnollistaa allergialla. Perimä tekee jotkut allergisiksi kissoille, mutta allergia puhkeaa vasta, kun he vierailevat kissanomistajan luona. Tarvitaan siis ympäristön muutos, ennen kuin allergeenit heräävät toimeen. Samoin on perimässä uuduvien yhteiskunnallisten asenteiden laita. Ihmisillä on esimerkiksi geneettinen alttius muodostaa erilaisia asenteita ulko- ja sisäryhmää kohtaan. Jos maahanmuuttoa ei ole eikä sitä käydä keskustelua, alttius ei ilmene. Mutta kun keskustelua syntyy, perinnölliset taipumukset pääsevät vaikuttamaan, Jokela sanoo. Poliittisen perimän kartoitus on vasta alussa, mutta löydettävää varmasti on. Eli pitääkö siis tämä paikkansa, että geenit määräävät täysin meidän poliittisen asenteemme? Siinä on vielä tutkittavaa ja ihmeteltävää joksikin aikaa.